Hyvää päivää. Tampereen teknillisen yliopiston automaatiotekniikan Killan fuksien toimeenpanema ja suorittama fuksijäynä tänä kauniina päivänä käsitti varusteiden hakemista, itsensä likoon panemista tai siis laittamista sekä rohkeuden keräämistä, mitä äsken nyt suoritettiin. Tiimimme oli saanut tiedon, että Tampereella oli iskeytynyt avaruusromua, mystistä sellaista, ja tietenkin sitä piti mennä tutkimaan. Olkaa hyvä. Ei vaan. Mihinkä me nyt mennään? Piltemaan. Mihin te olette matkalla? Piltemaan. Yleismittari tai... Mä en tiedä millä se on se objektiivi siinä, että... Oletko se kuvauksen päällä? Tää on vielä toi Polvikin tosta jo. Otetaan ne kolmia. No niin, siellä eristetään aluetta. no niinku esimistä hommaa. Mutta siis kun... siis mihin aikaan tää on pudonnut tän? Tää on pudonnut noin tunti sitten tässä, Mut mitä te nyt teette sille jutulle siellä? me nyt tutkitaan, että sieltä on näkynyt, että sieltä vuotaa jotain, me ei tiedä mistä se on nyt tullut siihen. Aivan. Asutteko te täällä päin? Kyllä. Joo. Onko teillä ollut päänsärkyä tänä aamuna? Ei oo. Ei ollut mitään kummallista? Ei. Eikä kuulunut mitään? Ei. Selvä. Mitäs tosta kuuluu? Ei, me tutkitaan vasta asiaa, me ei tiedä. Tänne on pudonnut avaruusromua. Aha. Ja siitä lähtee ilmeisesti tämänkin säteilyä. Ja ihan tänne, tässä on ilmeisesti nyt jostain virastosta tullut porukkaa heitä sitten vastaamaan meidän kysymyksiin. Taas on tämmöistä vihjettä, että tänne on pudonnut, jos tehdään, ollaan aamu-tv:stä ja tehdään juttua sinne päin. Että se on nyt, he tutkivat sitä siltaa. Antakaa huomioon mitään epätavallista. Ja jos tämä säteilykäyttö aiheuttaa jotain oireita, se ei ole vissiin ihan selvillä vielä täysin. Mutta ei ole minkäännäköistä outoa. Joo, tämä on kuulemma, he väittävät, että tämä on aivan joku uusi. Että sitähän on tunnetusti jotain tämmöistä elektronisäteilyä ja ultraviolettia ja tämmöistä voi lähettää tämmöistä asioita. Tämä on tietysti välineitä ja voi aiheuttaa jotain tiettyjä oireita. Kato nyt oli. Kaikki normaali tiimi. No, eli se on tällaisia vaikutuksia. Eli se on selvästi todella vaarallista ja onko ne mitään hajoa? Se on sellaista uhon tiputtu. Joo. Mitenkä sulla on päivä mennyt? Sulla on ollut aivan normaali päivä. Ei oo sulla aiheuttanut minkäänlaisia vaikutuksia? Ei oo. Mä oon ollut sen verran kaukana siitä. Aivan, eli se on
Etäisyys vaikuttaa. Kyllä. No hyvä, kiitoksia. Mitä hajuja Tää on